Hei rakkaat presidenttiehdokkaat! Äsken soi puhelin ja onneksi juoksin vastaamaan, koska siellä oli tuottaja Hannula, joka halusi tietää, että onko minulla vielä jotain kysyttävää teiltä, koska olen kuitenkin hengailut aika paljon teidän kanssanne viime aikoina. Minulla on yksi kysymys. Kaikista maailman johtajista, kenet sinä haluaisit kutsua saunomaan? No niin, oma saunatonttumme Mika Tommola on puhunut ja on vastausten aika. Kenen kanssa Harru Harkimo lämmittäisi saunan? Mä olin muuten Tommolan kanssa saunassa mulla silloin jo kerran. Ja silloin se ei puhunut mitään tästä vieraasta, että sekin piti ottaa mukaan. Ei. Mä kutsusin Barack Obaman. Selvä. Sari Essayah. No varmaankin naisen kanssa lähtisin saunaan ja otetaan nyt vaikka Mette Frederiksen. Miksi? No minä ajattelisin, että varmaan viihtyisin saunassa. No niin, juteltavaa riittäisi. Juteltavaa riittäisi. Mika Aaltola. Kenen kanssa sauna kiisisi? No kai ne nykyiset johtajat olisivat sellaisia, jotka kanssa kannattaa saunassakin hautoa asioita ja yksi. Vähän pohdiskella strategiaa, niin kyllä pyytäisin tuon Zelenskin tänne saunomaan ja voitaisiin vähän tuumia, että miten Venäjän voima kohtaa vastavoimaa. No niin, Jutta Urpilainen. Mullahan on siis Brysselissä telttasauna, että ehkä mä kutsusin komission puheenjohtaja Ursula von der Leyenin, mutta myös toi ajatus Mette Frederiksenistä aika hyvä, eli tämmöinen pohjoismainen naisryhmä, Magdalena Andersson, Ruotsin demareiden puheenjohtaja, entinen pääministeri. Piti valita yksi, eli se on paronitar von der Leyen pääsee suomalaiseen telttasaunaan. Li Andersson. Mä varmaan kutsuisin Israelin pääministeri Netanyahun, en siksi, että erityisimmin haluaisin saunoa hänen kanssaan, vaan siksi, että mä en päästäisi hänet ulos sieltä ennen kuin on sovittu speksit sekä tulitauosta että siitä eteenpäin rauhan neuvotteluja kohti kahden valtion ratkaisua. Etteikö saunaa voisi käyttää vahvan diplomatian aseen? Kyllä, näin sitä on perinteisesti käytettykin. Rehn. Minä panostaisin toiseen kauteen ja Yhdysvaltojen seuraavan presidentin vaaliin, eli kutsuisin nykyisen ulkoministeri Anthony Blinkenin ja entisen YK-suurlähettilään Nikki Haleyn saunomaan. Ja se ei käy, saataisiin varmaan aika hyvä keskustelu aikaiseksi. Oliko Halla-aho tässä, otetaan tähän väliin? No maailma on täynnä mielenkiintoisia maita ja mielenkiintoisia johtajia, mutta jos sinne saunaan saa kutsua kenet tahansa, niin kannattaa tietysti käyttää tilannetta hyväkseen ja kutsua sinne joku, jonka kanssa todennäköisesti ei muuten pääsisi saunaan. Mieleeni tuli Brunein sulttaani, jonka nimeä en nyt juuri muista, mutta luulen, että hän ei ole käynyt saunassa. En tietenkään tiedä, ehkä onkin, mutta uskon, että näkökulmat olisivat kuitenkin sillä tavoin erilaisia, että olisi mielenkiintoista keskusteltavaa. No niin, ja Haavisto. No varmaan tässä tilanteessa, kun maailmanpolitiikka on tämmöisessä jamassa, niin kutsusin YK:n pääsihteerin Antonio Guterresin, enkä päästäisi saunasta pois ennen kuin Gazan kysymykset on ratkottu. Täällä on aika monta panttivankitilaa. Kovaa saunadiplomatia. Ja lopuksi Alexander Stubb. No mä häkellyn niin tuosta Jussin vastauksesta, mutta mä ottaisin niin sanotusti kovan hitin maamme puolesta. Tällainen pieni hedgeaus siihen, mitä potentiaalisesti tuleman pitää. Eli mä kutsuisin Donald Trumpin. Kiitos ehdokkaat. Taas tuli uutta tietoa. Teistä. Kaikenlaistahan tässä on vaalikamppailun aikana kaiveltu. Tiedetäänpä hän tämäkin nyt. No joka tapauksessa kiitoksia. Kaikki MTV:n mainiot vaaliohjelmat löytyvät, hyvät katsojat, katsomosta osoitteesta mtv.fi. Uutisten jälkeen, eli 10 uutisten jälkeen alkaa pöllöraati tällä kanavalla ja katsomossa, joka sitten arvioi ehdokkaiden suorituksia. Ja ensi viikolla vaalien kärkikaksikko omissa tenteissään. 21-22 keskiviikkona ja sitten vaaliviikolla vielä kaksintaistelu 7. päivä helmikuuta. Se on sitten viimeinen kohtaaminen MTV-kanavalla näissä merkeissä. Nyt näkemiin ja kohti 10 uutisia. Oikein hyvää illan jatkoa. Are you listening? Damn.